Hi, I'm Kylie, and welcome to Just Another Army Vet, which is a channel dedicated to military defense. For those of you who are new, I used to be a combat medic for the U.S. Army, and I have two YouTube channels now. This one plus one dedicated to India, and that's called Just Another Army Vet 2.0. Today's video comes from the Finnish Defense Forces channel. This is Battlefield 2020, which is a video about how Finland would respond in case they were invaded. At least that's what I was told. I've not actually seen this yet, so let's get to it. Suomi on varautunut puolustamaan itseään erilaisissa sotilaallisissa kriiseissä. Viimeaikaiset kokemukset kriiseistä lähialueellamme ovat saaneet myös meidät muuttamaan ajatustamme puolustuksesta. Hyökkäys voi alkaa monella tavalla. Helsingin alueella laajat tietoliikennehäiriöt ovat pysäyttäneet junaliikenteen ja ovat ruuhkauttaneet keskustaan tulevan ajoneuvoliikenteen. Kansaneläkelaitoksella on vakavia tietoliikennehäiriöitä. Maksuliikenne eläkkeiden ja työttömyyskorvauksien osalta on pysähdyksissä. Tilannekatsaus jatkuu puolustushaarojen katsauksilla. Maavoimat, olkaa hyvä. Lappeenrannan alueella juomavesi on saastunutta ja sabotaasia epäillään. Maakuntakomppania on perustamassa juomaveden jakelupaikkoja Lappeenrantaan. Loviisan ydinvoimala on vaaratilanteen välttämiseksi ajettu alas hallitusti. Uudellamaalla olevan laajan sähkökatkoksen takia pankit ja tavaratalot ovat joutuneet poistamaan asiakkaat tiloistaan. Sotilaallinen jännitys Itämerellä on edelleen lisääntynyt. Naton mukana toiminnan aggressiivisuus vaarantaa alueen siviili-ilmailun sekä merenkulun turvallisuutta. Useita läheltä piti tilanteita pidetään tahallisina tekoina. Puolustusvoimat tehostaa turvatoimiaan kaikissa joukko-osastoissa. AJ, siellä on matalalla tunnistamaton ilmailu Helsingin eteläpuolella. OK, Lajani, tunnistustehtävä, maali Helsingin eteläpuolella, matalalla. So far, this is looking really good. I am curious to know if these are actors or not, or if these are actually real people. But this is very realistic. I have to prepare for all scenarios, so I think it's good that they're preparing for these sabotage and clandestine scenarios versus a traditional just attack. Puolustusvoimat on tehostetussa valmiudessa, turvallisuustaso Bravo Plus. Puolustusvoimat mediassa. Puolustusministeriön viestintäjohtaja kertoo, että Rajavartiolaitos tutkii kaikkia viittä epäiltyä ilmatilan loukkausta, mutta ei tiedota asiasta enempää, koska tutkinta on kesken. Tilannekatsaus jatkuu puolustushaarojen katsauksilla. Maavoimat, olkaa hyvä. Maavoimat. Joukko-osastot ovat käskeneet sitoumuksen antaneet välittömän valmiuden joukot kertausharjoituksiin. Kertausharjoitusten enimmäisvuorokausimäärää on kasvatettu. Kohteiden suojaaminen on käsketty aloittaa suunnitelman mukaisesti. Taiwan is doing the exact same thing. They're calling out the reserve forces and they're making their training rotations actually a lot longer because of the whole China threat. Paikallisjoukkoja on kutsuttu vapaaehtoiseen harjoitukseen Hangon alueelle. Valmis osa linnoitteiden rakentaminen on aloitettu sopimuskumppanien kanssa. Maavoimat päättää. Merivoimat. Puolustusvoimien edustalla on tehty sukellusvenehavainto. Valmiusalukset on käsketty sukellusvenetorjuntaan. Merimiinnoittamisen valmistelut on käsketty rannikkolaivastolle. Kauppameren kulun suojaamista on tehostettu kriittisten kuljetusten osalta. Merivoimat jatkaa yhteistoimintaharjoitusta Ruotsin kanssa Itämerellä. Merivoimat päättää. Ilmavoimat. Lentokalusto on hajautettu tukikohtiin. Taistelutukikohdan harjoitus Viermäen varalaskupaikalla on toimeenpantu. Ilmavalvonta on tehostettu ja valmius ilmaoperaatioiden toimeenpanon on välitön. Ilmavoimat päättää. Merivoimat on paikattanut sukellusveneen Porvoon edustalla ja varoittanut sitä käsisyvyyspommilla. Puolustusvoimat on nostanut valmiuttaan ja useita kymmeniä harjoituksia on meneillään eri paikkakunnilla. Lisäksi puolustusvoimat on kutsunut lisää reserviläisiä kertausharjoituksiin. Tilanne on poikkeuksellinen. Onko tässä nähtävissä uhkaa? No kyllä tilanne on tällä hetkellä uhkaava. Suomi on tällä hetkellä aggressiivisen vaikuttamisen kohteena. Tämä vaikuttaminen on monialaista. Mihin meidän täytyy nyt varautua? No tällä hetkellä viranomaiset varautuu niihin mahdollisiin kehityskulkuihin. Ei tässä kansalaiset tarvitse huolissaan olla. Ilmaoperaatiokeskus kuulolla. Mahdollinen ohjusisku sieltä mereltä ja suuntautuu kohti Viermää ja Kuopiota. Tukeutumisukseerit, hälyttäkää tukikohdat ja konekalusto ilmaa. Selkeä. Kuuleeko Viermää tässä tukeutumisukseeri? Ohjusisku mereltä kohti tukikohtaa. Ilmahälytys. Iset parvi ilmaan. Suuntaan 360 johtaa Paiskain oikein.
vuoropäällikkö vieremälle osunut. Vauriot tukeutumiskykyyn liittyen selvityksessä, mahdollisesti henkilöstötappioita. Useita haavoittuneita. Tukikohdassa oleva Hornet-parvi käskytettiin ilman ajoissa. Nostakaa turvallisuustason deltaa ja pitäkää PE-tike tietoisena tilanteen kehityksestä. Vuoropäällikkö, lentosuunnitelman reitiltä poikkeava siviilikone koodaa hätäkoodia ja vähentää lentokorkeutta kohti Kajaani. Skyline 267 will land runway 25 after landing taxiing to apron. Kajaanin lennonvarmistus. Asematasolla ammuta. Kajaanin lentoasema, useita ilmoituksia. 302 matkalla. Poliisilta on saatu aseellinen virka-apupyyntö Kajaanin lentokentälle. Kentälle on laskeutunut aseistettu joukko, kenttähenkilöstöä on ammuttu. Tehtävään on käsketty Kainuun prikaatin ammattisotilaiden henkilökunnan valmiusosasto ja varusmiesvalmiusyksikkö sekä uuden jääkärrykmentin erikoisjääkärit. Herlokki, mette ilmaan välittömästi. Selvitä toiminta täällä lentokentän alueella. Elvä. Muut aloitetaan lentokentän eristäminen heti kohteessa. Tässä valmiusosaston johtaja kaikille. Tilannekuva Kajaanin lentokentältä. Poliisin havainnon perusteella kentällä on noin joukkueellinen tunnuksettomia sotilaita automaattiaseilla varustettuna. Joukkue on hajautunut terminaalirakennuksen ympäristöön ja sen läheisyyteen. Tehtävä toteuttaa sotilaallisen maanpuolustuksen tehtävänä. Johtovastuu Kajaanin lentokentällä on siirretty poliisilta puolustusvoimille. Tehtävää johtaa Kainuun prikaatin valmiusosaston johtaja. Vyksin päällikkö tuli paikalle ja erikoisjääkärit on tulossa myöskin tälle alueelle. Meillä on tulipatteri asemissa 10 kilsaa tossa suunnassa, lennokki ilmassa ja pääosat alueella. 50. Tehtävä teille. Eristä lentokentän alue ja estä kiitotien käyttö kuorma-autoilla. Vastaa tulen käytöstä eristyskehällä. Kysymyksiä? Ei. Toteuta. So essentially this invading force of a platoon that landed at the airport and shot up all these people are now under the jurisdiction of the Finnish Defense Force instead of the police, which is a good thing. I guess at a certain point, the Defense Forces just have to take over, especially with all this other intel they're getting with the sub and all the sabotage. So this is very expected. And now they're doing a cordon and control to try to contain everything. What kind of bird is that? That's what I want to know. Mikäs teillä on tällä hetkellä tilanne? Meillä tarkkaanpojat lähti suoraan siirtymään asemiin. Pääosat on tässä ja ollaan valmiita. Teidän tehtävänne on terminaalirakennuksen ja lennonjohtotornin haltuunotto. Kysymyksiä? Devil 6. Joo, tää on selvä. Tornin tasanteella 3 henkilöä. Rynnäkkikiväärit kaikilla ja 1 ohjus. Lisäksi tornin sisällä 1 henkilö. Devil 6-2. Musta sivu. 3 henkilöä platalla. 1 sinko. Devil 2 valmiina toteuttamaan. Toteuta. Kaikille kaikille. Tässä Devil 1. Aloitan alaslaskun. Black One, mission high speed, climb by 10 seconds. Leo, os johto. Toteuta harhautus. 4, 3, 2, 1. Toteuta. Devil 6-2, musta sivu. Sinkomies tuhottu. 1 pakeni torniin, 1 punaiselle sivulle. 6-1, 2 pudotettu tornista. Rakennuksen 2 valkoisen sivun pohjoisolle. Is this the special Jaeger battalion or is this some other special forces? Devil 2, sisämenopisteellä. Rakennuksen 1, Devil 1 sai. 6-1, 1 juoksija punaiselta sivulta parkkipaikalle. En pysty vaikuttamaan. 2-3 vaikutti. Kaatui maahan. Ei visuaalia. 3-7 näkee. Ei liiku. Ulkoministeriö piti juuri hetki sitten tiedotustilaisuuden. Eduskunta on vahvistanut valmiuslain mukaisten lisätoimivaltuuksien käyttöönoton. Puolustusvoimat aloittaa joukkojen perustamisen ja valmistautuu tarvittaessa sotilaalliseen maanpuolustukseen. Miina, päällikkö. Miina. Laske suojamiinote 3010. Miina. Maavoimien tilanne. Operaatio Kajaanissa on päättynyt. Haavoittuneita evakuoidaan vielä. Vihollisen hyökkäyksen jatkaminen lentokenttää hyödyntäen on estetty. Mistä tässä hyökkäyksessä oli kyse? Todennäköisin vaihtoehto on se, että tämä on ollut laajemman sotilasoperaation ensimmäinen vaihe.
tämän jälkeen on mahdollista, että tulee lisää sotilaallisia operaatioita tällä alueella tai myös muualla Suomessa. Miten tällaisella hyökkäyksellä halutaan saada aikaa? No, tässä on nyt useampia vaihtoehtoja. Todennäköisin vaihtoehto on se, että laajemman sotilasoperaation ensimmäinen vaihe. Tämän jälkeen on mahdollista, että tulee lisää sotilaallisia operaatioita tällä alueella tai myös muualla Suomessa. Joukkueensa hälytys, taistelukosketus. Hätäkeskus. Hangon länsisataman kulunvalvonnasta. Kahta henkilöä on ammuttu. Tekijät valkoisessa Volkkarin pakettiautossa. Charlie välittömästi komentopaikalle. Valvoma. Tässä Tähy. Täällä ajaa rynnäkkövaunuja ulos laivasta. Maavoimat. Merijalkaväkikomppania on noussut maihin Hangossa sekä Tektomin alueelle on tehty maahanlasku. Maavoimat on käskenyt lyödä Hangon alueelle tunkeutuneen vihollisen, tavoitteena Hangon satama. Tehtävään on käsketty Porin prikaatin taisteluosasto, jolle on alistettu mekanisoitu osasto panssariprikaatista sekä Kaartin jääkärirykmentin kaupunkijääkäripataljoona. Maavoimat päättää. Taistelusta hyökkää reittiä Karhu Hangon alueelle, jossa lyö kohtaamansa vihollisen, tavoitteena Hangon satama. Hangon alueen väestöllä on annettu määräys poistua välittömästi alueelta. Pelastuslaitos on aloittanut väestön evakuoinnin. Läge. Fienderna har slagit eldlednings- och övervakningstrupperna från öarna söder om Hange. På anfallsområdet finns en plutonstark fiende utrustad med infanterivapen. Kompaniets uppgift, anfall och slå fienden. Is that an infantry unit or is that like their version of Marines? With that amphibious vehicle? What kind of vehicle is that? 17.00, etäisyys 100. Ykkönen, tuli valmis. Alppa 2, Alppa Kymppi, ilmoituksia kun ryhmä asemissa. Alppa 2, valmis. Tilannekeskus huomio. Ilmavoimilla torjuntatehtävä Hangon suunnassa. Kaksi parvea saanut käskyn torjuntatehtävä. Taistelijohtaja 1, sulle tulee Matrix-parvi ja taistelijohtaja 2, sulle tulee Kättiparvi. Molemmilla hävittäjäosastolla torjuntatehtävää Helsingin länsipuolella olemaan vihollisosastoon. Ja ilmatorjunta hoitaa pääkaupunkiseudun. Matrix 1, target, lead group, Liina 170-25-36,000, hostile, 2 contacts. Matrix 1. Rooster, lead group Liina, 165-20-37,000, hostile, 2 contacts. Matrix 1, target, lead group, 37,000. Matrix 2, your target, eastern contact, commit. Matrix 2, committing. Matrix 2, targeted eastern contact, 36,000. Matrix 1, target, western contact. Matrix 1, Fox 3, Eastern Contact. Matrix 2, Fox 3, Eastern Contact. Matrix 1, Splash, Western Contact. Matrix 2, Splash, Eastern Contact. Leka, Leka 1. Kärki vaihdettu. Havainto Siiveltä. Alueella tankkeja, kevyitä tankkeja. Silmä kärjessä, Fox 15 alueelle. Josta suojaa oikean sivustan. Kilpi, siirry siellä kärkeen. Kilpi 1, GS 1, Sarja 1, Akku 1. What is that exactly right in front of a tank? Is that maybe for mine clearing or... Yeah, if someone wants to fill me in, I'm curious, please. Kilpi ohittanut silmän. Leka 1. Kilpi 1, Alpha 2. Kymppi on miinaan. Ote 10, Kilpi 1. Aja Alfan taakse, valmistaudu evakuoimaan. Tarka 1. Ote 10. Foxtrot 12, alueelle. Perussuunta 35, vika-asema. Eka lännessä. Hauk 10, tuhoan. Hakku 10, Leka 1. Raivaa aukko. Hakku 10, Jyrä on jo liikkeellä. Keihäs, Kilpi tukee. Hyökkää kilven vasemmalta puolelta. Lyö kohtaan se vihollinen. Tavoite hangarin tasa. Leka 1,
Kilpi läpi miinotteesta, valmis tukemaan alueella. But why they're wearing red crosses on them? That's tuhoan. Not the safest Lekka thing yks. To do. Kilpi tukee. Alfa tyyppi, lamautan! Porin jääkäriprikaatin taisteluosasto on edelleen taistelukosketuksessa Hangossa. Vihollisen merijalkaväkikomppanian eteneminen on pysäytetty. Maavoimat päättää. Leka 1, keihäs 1, tavoitteessa. Leka 1. Kilpi, jatka keihään tasalle, torjuntaryhmity. Kilpi 1. This is Alpha 110. Femfiene, infanterisoldater, avärjade, söderoppivo, kiss, over. Tuli komentoja. 5 kertaa. Ampukaa. Tuu! Taa! Alpha 60, ampuu. Maali, ilmatyyny alus. Maali, ilmatyyny alus. Aktivera CCD. Loikflygbana. Loikflygbana. 23 low. 3, 2, 1, tuo! Opet. What kind of weapon was that? Opet. Awesome. Merivoimat on tuottanut tappiota upottamalla yhden ilmatyynyaluksen. Oh, wow. Maakuntakomppania ja kaupungin jääkärit ovat aloittamassa taistelun Hangon alueella. Punaisella sivulla vaunu! Rakennuhan punaisella sivulla vaunu! Tarvitsen evakuoinnin. Sini 1-1. Pidä tasa. Evakuointi tulee vihreälle kulmalle. Get that tankin on. For those of you who are wondering, that stick the guy had in his mouth is probably a fentanyl lollipop for pain control. Vihollinen on tunkeutunut maahamme etelässä, mutta sen kärki on pysäytetty Hangon alueella. Vihollisen liike uudessa suunnassa ohjataan sulutteilla sekä tulen käytöllä puolustustaistelun kannalta edullisille alueille ennen vastahyökkäyksen aloittamista. Suomi on sodassa. Tasavallan presidentin puhe alkaa kello. Is iPro a part of the Finnish kit? Because I'm not seeing a lot of eye protection. And I'm just curious. Puolustuskeskuksen reserviläiset ovat taistelleet sisukkaasti, mutta ylivoimainen vihollinen on pääsemässä murtoon. Alueellisena reservinä ollut taisteluosasto aloittaa vastahyökkäyksen vihollisen lyömiseksi ja murron ehkäisemiseksi. Maavoimat päättää. I'm assuming that they're in the northern forest, most likely. Perhaps, I guess. Wow. Alueellisena reservinä ollut taisteluosasto on menestyksekkäällä vastahyökkäyksellä lyönyt vihollisen. Tämä oli kuvaus siitä, miten Suomi saattaisi joutua sotaan ja miten puolustusvoimat varautuu sotilaallisiin uhkiin. Suomen puolustus perustuu teihin ja meihin kaikkiin asevelvollisiin. Te kouluttaudutte haastaviin tehtäviin. Onnistuminen edellyttää hyvää reservin osaamista
ja koko kansan tahtoa puolustaa maata. Me olemme valmistautuneet pahimpaan. Beautiful. I'm assuming that was a real commander that was just talking. So I think most of these are the real people. I don't think there's any actors in this. So this was a good video. I think they put it together very well. They showed just some of the awesome firepower that Finland actually has. If there is an invasion of Finland by Russia or the enemy, then I think Finland would definitely give them a run for their money. One benefit of the whole Russia-Ukraine crisis is the fact that the world is seeing in real time just what Russia's weaknesses and strengths are. So I think that is great, especially for countries such as Finland and Sweden, who just applied for NATO membership because of this whole Ukraine crisis. Anyway, I do want to react to more Finnish Defense Forces videos, and I definitely want to react to some Swedish ones also, because I just realized that I have not reacted to any Swedish content at all. So if you have suggestions, then please drop it in the comments. If you do want to watch more content just like this, then please hit that subscribe button. Plus, you can watch some of the other videos that are on the screen. Thanks for watching, and please smash that like button.